tulkki mukaan kuitenkin. Anna-Repo, hei. Hei, Lahden ensikodilta Päivi. Meillä oli sovittu tulkkaus. Kyllä. Jes, hyvä. Onko teillä iso ryhmä kyseessä vai? No meitä on tässä nyt tällä hetkellä paikalla 3 työntekijää ensikodilta. Ja sitten on paikalla isä ja kohta tulee perheen äiti. Joo, ja lapsi ei ole paikalla. Lapsi ei ole paikalla, lapsi on ihan vauva. Hän on. Okei. Joo. Selvä. Hello, I'm Eric. Aha. Here we go. Että osin viedään tuonne jollekin. No niin. Hoidetaan se. Katsotaan. Voidaan varmaan aloitella, nyt on kaikki paikalla. Joo. Yeah, so to start, we would like, we were told yesterday that Nora's papers have been lost, so the permissions to be here. I'm sorry, I hear you a little bit not so well. I will tell to the worker. Okay, please, We need to optimize is this better? a little bit, yeah. Okay. Can I introduce myself? Sure, first? yeah, sure. Sorry. I thought we... Anteeksi, isä on aloittanut jo puhumaan, mutta mä ensin esittäydyn ja sitten kerron sen, että säännöt, että odotatte, että kaikki on paikalla, eikä niin? Vai pystyttekö jo aloittamaan? Pystymme aloittamaan. Okei, hyvä. Mä kuulin vähän huonosti, että jos pystytte puhumaan pikkusen lähempänä kaiutinta. Okei. Porukka aina lähellä. Hi, hello, my name is Anna. I will be translating for you today. I should tell you that all the information is confidential and I couldn't speak about the issue that we will be discussing today. Okay, good. So you can start. Thank you, yes. So first thing is, yesterday we asked for Nora's paperwork, and all her paper, well, the 2 key papers for her permissions to be here, we were told are lost and don't exist anymore. For us, we would like an explanation how that's even possible. Why would the papers even go anywhere? Like the archive is right there. And then just so that's the first question. And you keep the second one later. Okay. So why would the papers be lost? Ja ootteko siis varmasti ymmärtäneet, että isä kertoo, että eilen ne saivat tietoa, että heidän asiakirjat tai lapsen asiakirjat on hukassa ja ihmettelevät, miten tämä edes mahdollista, koska kaikkihan on tietokannassa. Miten se on mahdollista, että paperit on hukassa? Minä voin vastata tähän. My paper. I give them my paper. Paperit eivät ole hukassa, vaan ne on siirretty ainoastaan tietokoneelle, joten minulla ei ollut konkreettista paperia antaa. Se on laitettu jo tietosuojaroskikseen. Mitä on tietosuojaroskiksessa? Ehkä silppuriin meneviin. Silppuriin, tuhottaviin. Okei, just. Eli sulla ei ole tavallaan niinku se, tai pääse niihin käytännössä. Ei. Anteeksi tulkki, sanon vielä sen verran, että ne on, siis äiti on ne täyttänyt ja ne on viety tonne koneelle. Tietokoneelle, mihin ne aina tallennetaan. Ne on sieltä luettavissa, mutta paperiversiona niitä ei enää ole, koska sen jälkeen ne tuhotaan siellä silppurissa. Niin, eli vanhemmat pystyvät lukemaan, mutta sitten jossain järjestelmässä. Kyllä, digitaalisesti. Joo. Just, okay. So both workers are telling, like the thing is that they are not existent in paper. So basically they are transmitted into digital format and they are in the system right now. So it's the procedure that they kind of physically destroy the papers, but all the information that mother has inputted, it is in the system, so you can access the information digitally. Well, they said one paper was in the system and the other paper is not in the system. We asked for them if there was a copy,
and we were only given one. We were told the other does not exist in the system, nor physically. And this is the paper we got. So have I understood you correctly that you are missing one paper? So first, I will just say I will say what I believe, and then we can continue on with the meeting. I believe social workers. I believe social workers took the paper, added more permissions fraudulently. For example, to give them permission to talk with police or to access more information, because the permissions were 0 extra permissions. So I believe the social workers took the papers, added more permissions in order to more easily commit crime, in particular with police. Because one of the permissions is permission. Please keep it short because it's impossible to translate. Sorry. Anteeksi, eli tää mun pakko tarkentaa, koska tää vähän menee selkässä. Mitä mä ymmärsin, että ensin isä sanoi, että yksi paperi on olemassa, toinen ei. Sitten kun mä tarkensin, onko se oikeasti näin, hän sanoi, että mitä on tapahtunut, että on sosiaalityöntekijä on ottanut erään paperin. Sitten hän on lisännyt jotain lisäoikeuksia, että voi tehdä rikosta ja poliisi voi pitäisi mun tarkentaa, mitä se tarkoittaa. Sorry, I haven't understood you. Could you please explain me more what do you mean by? So I believe I believe the papers were taken by social workers. They gave themselves more permissions, especially permissions to give information to police and talk with police, and then the documents were destroyed after that. Okay. Isä sanoi, olet sitä mieltä, että ne asiakirjat oli, siis sosiaalityöntekijä on ottanut asiakirjat, sosiaalityöntekijä on lisännyt lisäoikeuksia ja sitten niin, että poliisi pääsee näihin tietoihin ja sen jälkeen se paperi, se asiakirja oli tuhottu. No, niin kuin varmasti Erik ja Noora ymmärrätte, niin asia ei ole näin. Ja näytän tässä lomakkeen, josta hän puhuu heille. Tämä on sitoutumislomake, jossa ei anneta edes lupaa kenellekään puhua yhtään mistään kenellekään. Tämä paperi ei ole tietojen luovuttamista varten. Okay, look, it's not like this. This is not the situation. This is, I show you now the paper, which is the paper, the document of granting access, and it's clearly written there that access to it is not granted, so nobody can access it. Well, I'm just saying what I believe. We can continue on with the meeting. I've said what I believe. Now, if an attorney today writes to me, representing this place, representing the social workers, an attorney, so someone who's supposed to, who by law has to tell the truth about the law, that it's normal for documents to be destroyed, and it's normal for the one document not even to be in the system, and what I say is impossible and didn't happen, okay, then at least the government is claiming what I say is false. But if I do not get such a letter, then and I get explanations from non-legal people, does not matter to me. You get an attorney. Hei, Erik, I have to tell you, anteeksi, mä sanon nyt englanniksi hänelle yhden asian. Erik, if you want that everything is translated, you have to keep it short what you say, because otherwise it's impossible to translate everything you say. Okay? Well, I'll restart and be very short. If an attorney sends me a letter that this is perfectly normal, okay. Can I translate this? Yes. Eli tarkoitan, että jos lakimies lähettää mulle sellaisen selityksen ja sanoo, että tämä on ok, you can continue. Yeah, but please, we can then continue with the meeting, but please appreciate from my perspective, with someone with 20 years of corporate experience, that original contracts being lost is always an indication of fraud. Okay, I will translate this. Jos näin käy ja asianajaja lähettää mulle sellaisen selityksen, sitten on ok, mutta minulla itsellä on 20 vuotta siis isoissa korporaatioissa työkokemusta ja jos joku paperi on hukassa, se on aina indikaatio,
että on väärinkäsittelystä. So it makes no sense to me, but we can then, if an attorney tells me it does make sense, maybe that's true, we can continue with the meeting. Jos mä saan semmoisen kuitauksen asianajajalta lakimieheltä, että tämä on onko, sitten me voidaan jatkaa tätä keskustelua tätä. No, meillä ei ole tällä hetkellä tässä lakimiestä mukana, eli Eerikki, kysyn sinulta, voidaanko jatkaa keskustelua? Sorry, I have several languages. We don't have the attorney right now with us. Obviously, so yeah. I'm asking you, is it okay for you to continue this meeting or not? Yeah, that's what I said. I've made my point. If it's clarified by a legal person, then that's a separate issue. But the other point I would like to make is the worker went and looked for these papers. She did not think that it was normal Keep it short. that they Please were lost. remember, Sorry, Erik. sorry. Yes. She had a question to you. Can we continue with the meeting? Yeah, we can continue with the meeting, and Okay. the worker went and looked for these I need to papers. translate that, sorry. Yeah, I need sorry. to translate this. Yes. Sorry, it's so much emotions, but I Yes. understand. Niin kuin asiakas sanoi, että kyllä voidaan jatkaa. Yes, and the worker went and looked for the papers for quite some time, and then came and told me that she couldn't find them. They're lost. Not that they were destroyed. Okay, can I translate this? Yeah. Tilanne oli sellainen, että työntekijä ensin kävi hakemassa, kävi etsimässä näitä papereita, ja sitten kun aika on kulunut, hän tuli takaisin ja sanoi, että ne olivat luotettu. So, I don't know, there's an archive, anyways, there's an archive room. She went and looked in Nora's folder in the archive room. Why would people take papers out and destroy them? It does not make sense to me. Okei. Ihmettelen vaan, että hän käy sellaista arkistointihuoneessa katsomassa ja sitten tuli ja sanoi, että ei ole. Ihmettelen, että miksi ihmiset ottaa sieltä arkistointihuoneesta kyseiset paperit. And to be clear, what's being said here is every paper of this kind of every client has been destroyed. We will not find a physical version of any of these papers for anybody. Jos ymmärrän oikein, mitä täällä sanotaan, että joka ikinen paperi, mikä täällä käsitellään, tuotetaan. Onko niin, että joka ikinen paperi on, siis ei ole, joka ikistä paperia ei ole olemassa? Emme keskustele muiden asiakkaiden asioista tässä tilaisuudessa. We will not discuss issues of other clients. Well, it's not an issue of other clients, it's the protocol. If the protocol is the protocol, then the protocol is the same for everybody. That's not discussing issues of other clients. That's just saying the protocol is the same and standard and for everybody. Tämä ei tarkoita, että keskustellaan muiden asiakkaiden asioista, vaan protokollasta, että minkälaiset prosessit teillä on. Jos prosessit on pystyisesti, ne on samanlaisia kaikille. Erik, jos sä kuuntelit tuossa aikaisemmin, niin Päivi kertoi jo, että meidän käytäntönä on se, että nämä fyysiset paperit skannataan sinne meidän tietojärjestelmään, jonka jälkeen nämä paperit tuhotaan. Päivi has told you before that this is our process exactly, that all the physical papers, all the paper papers are scanned and put into the systems. Well then why is the Kuuntele other loppuun paper asti. not Please listen scanned? until... Sure, okay, I thought she was done, sorry. When then this paper is not there, or why it's not there? Miksi se paperi ei ole siellä? Erik, mä haluaisin nyt kysyä, että kun meillä on yhteen asti aikaa tässä tulkkauksessa, niin voidaanko mennä seuraavaan aiheeseen? We have time with the interpreter until 1 o'clock. Sure. Then we switch to the next. Yeah, I've already said I made my point. Yes, I've said so. Niin kuin sanoin, se oli vain mun puolta. Mä halusin vain ilmaista mun kantani. Okei, hyvä. Yes. Seuraava aihe. The next topic. Lomakkeiden täyttämistä meillä on. Joo. Eli onko ne täyttä? Nämä. Onko kaikki ihan? No Erik,
on ainoastaan allekirjoittanut ja Noora on antanut luvan neuvolaan. Haluatko kertoa tämän asian? Joo, That makes sense. Joo, just a moment. tästä Noora, mä puhun nyt suomeksi Nooralle, Noora ymmärtää, mutta jos sä kuitenkin voit kääntää. Eli tässä on yksi paperi, mistä mä vielä tarkennan Nooralta, että tää on sulla vielä, kun sä oot kuitenkin sanonut Noora, että neuvolaan saa. Siellä ei ole pakko laittaa mitään vai? Ei kun, että Anna, kun sä oot antanut luvan, että neuvolaan voi olla yhteydessä, niin voiko neuvolasta pyytää jotakin tietoja, voiko neuvolaan luovuttaa tietoja? Mä en tiedä, onko sillä väliä, koska en mä tiedä, onko heillä tarvetta. Kun mä oon pari kertaa käynyt siellä jo, niin ei ole tullut sellaista vaikutusta, että... Eli tarkoittaako tämä Se on tavallaan sitä, ihan hyvä noin, jos siinä ei mitään ongelmaa ole. Tavallaan sä et anna nyt lupaa luovuttaa tai Joo, niin mä tajusin, kun mä huomasin sen, että se oli jäänyt, niin ei sinulla haittaa. Elikkä onko tämä... Ei mennä sinne. Mä en tiedä, tarviiko tätä tulkata. Oikeastaan, jos kun Nooran kanssa meitä saatiin täällä nyt keskusteltua, niin ei tarvitse. Mutta haluatko Noora, kun pyytää tää neuvola kokonaan pois? Voiko se jättää tolleen vaan? Saa sen jättää. Joo, se voi olla tolleen vaan. On tarkoittaa sitä, että tietysti kaiken yhteydenpidon neuvolaan, niin sä sitten informoit meitä siitä sen mukaan, mitä on tarvetta, että me ei keskustella neuvolan kanssa. Joo. Miten toi fyssari? Meiltähän ollaan välillä oltu mukana niissä fyssarin käynneillä, niin mitäs se? Mitä siitä? Et voidaanko keskustella fyssarin kanssa? Antaa tietoja ja tietoja. Siinä on muu mikä. No mä haluaisin sen pitää tuollaisena ja sitten mä voisin ottaa sen, jos se on siellä teillä. Niin... Yes, kiitos. Saa sen uudelleenkin täyttää, jos on vaivaa toinen kanssa. Se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä niin. No, Ja sitten, mutta me tarvitaan se kato sitten skannataan sille. Anna se paperi. Näissä. Ne ei ole asiakkaan. No, there's no retroactively changing legal documents. So that's not going to happen. You can make a new document and sign for today. That can happen. There's no retroactively changing a legal document. Mutta jos se on sellainen, mitä se pysyy tommosena, niin se on ihan sama paperi sitä. Siinä ei muutu mikään. Niin voidaanko Miksi mä voin pitää tätä? Ei, You just me say you pitäisi talk to a lawyer varmata se first. sinne. Just say you talk to a lawyer first. You want to talk to a lawyer first. You say you want to talk to a lawyer first. If you're talking about legal things, you just say you want to Why talk to a couldn't lawyer. Hei, no stop everybody. Nyt mä sanon tämän englanniksi taas, niin säästetään aikaa. Now when we have the interpreter on the phone, we only speak things that need translating. I hope this is okay for everybody because we can talk with Noora afterwards in Finnish. And now I think we should concentrate on Erik's voice. Agreed. Okay. No niin, hyvä. Jatketaan. Onko Erikin perustietolomake? Oliko se siinä? Nyt voit kääntää Erikin perustietolomake, onko täytetty? Have you filled in the basic information, the form with basic information? Yeah, I believe so. Tekstillä kysyttiin. It's not in English, so I don't exactly know what They it asked is. by text like your name Se ei ole englanniksi, että Sen takia näytetään se nyt, kun tulkki on paikalla. Onko se lomake sinulla mukana? Joo, okei. Kysytkö, että nyt te näytätte? Ymmärsinkö oikein? Joo. I'll show you now because we have an interpreter now. Sure, great. Missä mä menen? Haetko sä Noora sen vai? Joo. Okei. Eli Noora lähti hakemaan perustietolomaketta. Nora just went to pick up this form Okay. with the basic information. Okei. Nyt odotellaan.
We are just waiting. Anyways, as we're waiting, just a piece of advice: a lawyer or an attorney could solve all of these problems. There's no reason to commit crimes to help police in their crimes that they cannot possibly get away with. Right? Police kidnapped Oswin. Okay, I need to translate this. Sorry, thank you, please. In this kind of situation, tässä tilanteessa asianajaja olisi iso apu. Teidän ei ole tarvetta tehdä rikoksia, jotta autakseen poliisia, koska joka tapauksessa ne jäävät kiinni tästä. Meillä ne annettiin teille semmoinen useampi-sivuinen lomake täytettäväksi. Onkohan se? Niin se. Niin se. Kyllä. Joo. Jätä Osvin siihen. Niin Joo, mutta katsotaan. Joo, katsotaan. Eli Noora lähti hakemaan sitä toista lomaketta, mitä me tarkoitettiin. Nora just went to pick up another form, the one that we actually... Sorry, we were asked this information by text, so we thought that was fine. We were asked this information by text when we were shopping, so we thought that was like this basic information, so we thought that was fine. But if you want it in the paper, that's good too. Oh, I'm sorry, can you repeat? I haven't understood. It doesn't really matter. It's just like the baby screaming. Yeah, but we understood. You don't translate. Jos lapsi taustalla se Joo. tosi paljon kun kaivettiin, että mä oikeesti kuulen kaikki Okei. voimakkaan. Do you have a pen though? Can I borrow the pen? Voisitko lainata kylään? Joo. Kiitos. Toi on kiva, mutta nyt ei täti kuule puhelimessa. Let's head to. It's the ID security number. Nyt on oikea lomake. Se, joo. Insurance. Put the here, I guess. Pitäisikö keskittyä Joo. tähän, koska tää on Yes, it is. Okay. No niin, sitten ehkä niinku tehdään sillä tavalla, että tulkin kautta käydään ne läpi. Niin tulee virallisen tulkin kautta. Nyt tehdään sillä tavalla, että Osvin lähtee jonkun hoitoon, koska nyt tästä ei muuten tule muuta. Viedään lapsi toisen työntekijän hoitoon, koska toi... Se voi olla vähän niinku kulmassa sekin. Joo. Joo. Mutta se ottaa tämä kaiutin nämä äänet. Eli joo. Tehdään niin, että jos mä luen suomeksi ja sä käännät saman tien tästä lomakkeesta nämä asiat. Onko semmosia, onko ne lomakkeita? On. Onko se semmoinen lausunto? Se on lomakke. Tiedätkö, sillä on aina se ongelma, että sillä on yleensä työryhmä, joka on lausunut, että jos on semmoisia kysymyksiä, jotka on tosi tiivistettyjä, tiedätkö mitä mä tarkoitan? Joo, mutta ne on ihan lyhyitä. Aika vaikea lennosta, että jos te pystyt sitten avaamaan, mitä se oikeasti tarkoittaa. Okei, joo. Joo, No kiitos. kokeillaan. Eli tämän lomakkeen nimi on perustietolomake. This form is a form with basic information. Ensimmäinen kysymys on, kuka teidät on ohjannut tänne ensikodille? The first question is who was the person or like who transferred you, who referred you to us, to this ensikoti? Tässä on aikuissosiaalityö. The first option is adult social worker or social workers. Mun pitää katsoa itsekin. Sitten on, tässä toinen kohta on, että olette hakeutuneet tänne itse, mutta tää on tosi hidasta. No melkein pystyn. Noora melkein pystyy. Kyllä. Onko siinä jotain kohtia sellaisia, mitkä olisi hyvä käymään terveydentilaan liittyviä Ja jos mä sanoin sen minun, Sano sä. että sosiaalisuojelu
lastensuojelun sosiaalityö, mikä se on englanniksi? Lastensuojelun sosiaalityö. Child protection services, social work. So do you agree? Do you agree that that's like about like yeah? Joo. Because otherwise, like if you read all of these, Okay. tulosyy voi valita useamman. Tulosyy. Voit valita useamman. The reason of arrival. Well, the reasons are fraudulent, so I'll leave it Well, blank. yours you can write it. Okay, write it. It's like something like what? This is Tässä on siis puoliso suomenkielinen, joka on nyt niin kuin helpompi tässä ehkä kääntää tätä. Joo, se on ehkä parempi. Joo. Tässä on niin monta. Sitten jos joku sana, mitä Kyllä, tarvitsette. joo. Koska puoliso on täyttänyt jo saman paperin. Niin Okei, hyvä. Pitäisikö mun kääntää sitä? ei tarvitse, ei. You're not doing. Drugs. No, this is vankeusrangaistus, mikä on englanniksi. Mikä on vankeusrangaistus englanniksi? It's like a term in the prison term. No. Ei. Viranomais- ja työntekijäverkosto. Sitten kysytään viranomais- ja työntekijäverkostoa paperin toisella puolella. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Odota hetki. Onko se mitkä viranomaiset oli mukana prosessissa, jos on oikein? Jos muistan oikein, niin se on, mutta odota hetki. Joo, hyvä. Vasta yhtään tästä. No, sellaisia Katsotaanpa, mitä- termiä. Let's This is Turn asking to you page. for, What was? I have to. This one. Okay. sosiaalityö. Joo, eli siis sellaiset viranomaiset, keiden kanssa olette tekemisissä tällä hetkellä. You need to provide the list of governmental, like of authorities that you have been in contact with. Well, Yeah. at the moment. Like. At the moment. Hetkinen. Lastensuojelun no, joo, lastensuojelu. Child protection family services. Well, this is also Se on ainakin, eli lastensuojelun, mikä täällä nyt olisi semmoinen? Lastensuojelun sosiaalityö, this one. Child protection social work. Yeah. And, sitten tuo neuvola, äitiys, lasten neuvola, this one. Yeah, also child Yeah. polyclinics, children polyclinics. But nothing else, I think. no. Just previous. Ja sitten siinä kysytään, että onko aiempia jaksoja tässä yhdistyksessä ensikodilla. Joo. Have you previously been admitted or have you previously visited the ensikotietis? No. Joo, no. And then siviilisääty. Your marital status? Yeah. You are married or not? Partners. Okay, partners. Like, Avoliitto. civil partners, I guess. Civil partnership. Yes. Mikä avoliitto? Yeah. Civil. Yeah. Yeah. Okay. And koetko huolia perheenne taloudellisesta tilanteesta on seuraava kysymys. The next question is, do you worry about the financial situation of your family? Not at the moment. Okay. Ei tällä hetkellä. This is like I'm so satisfied, but this is sometimes I'm worried if we can get basic. No, like now it's satisfied. It was
when the unemployment said I was working for the company I'm accusing of laundering money for 5 months and didn't give me unemployment. That was worrying. But now things seem fine. That doesn't matter. You don't trust me. Okay. How is it? Kuinka helppoa tai vaikeaa perheen menojen kattaminen on nykyisillä tuloilla? How easy or difficult is to provide the basic needs of your family financially? This is At the moment. big difficulty, small difficulty, easy difficulty, pretty easy, very Tässä on tosi easy. paljon vaihtoehtoja. At the moment it's very easy. Ja hyvin helppoa tulla toimeen. So it's very easy for you financially right now, right? The financial difficulties in the past were so At this moment. different. Yeah. What? Haluatko Noora sanoa vai jos mä käännän? Okay, well, it's just Okay, asking you any- what kind of like what affects if it's difficult. Mikä tai mitkä tekijät vaikuttavat siihen, että menojen kattaminen on hankalaa, mutta nyt sä sä rastitit, että ei ole hankaluuksia, niin Like this doesn't. ja Does it ei koske, concern? se ei koske minua. Joo. Okay. Mikäli vaikeuksia, niin se skipataan kanssa. Palvelun tulo. This question is about if you had difficulties with your financials, so you should answer this. Doesn't concern. Well, before the main difficulty. At the moment. At the moment, okay. Yeah, so you said that you are doing okay. Just put that one. That's what you meant in the past. This one? Yeah, it doesn't concern you. Sitten kun tulitte ensikodille, oliko vauva mukana? On seuraava kysymys. With this question, when you came to Ensikoti, the baby was with you, right? Vauva. Niin, mutta silloin kun Erik on tullut niin kuin Oh, the baby was Aivan, totta, hyvä Noora. Kyllä, this is clear. This doesn't concern you. A or what? Well, just Is this for probably not pregnancy? You that. have been pregnant when you came here. Mukana tulevat sisarukset ei ole. They have no siblings were not present. Were not with you when you came. Okay. Sitten children that are not with you. Ja. I have 2 children. Yeah. Well, Andre is with me. If children who are not with, what are the ages? Sitten lasten asuinpaikka, jotka eivät ole mukana. With another parent. Asuinpaikka tarkoittaa osoitetta vai? Joo. Ei Tai- osoitettakaan, vaan että missä lapset asuvat. Protect children. Asuuko kotona vai jossakin muualla? If you have others, children, where are they living? Yeah, they were their mother. Other parent. Another parent. Sitten tässä kysytään sairauksia, jotka Somaattiset. henkilökunnan olisi hyvä tietää, somaattiset sairaudet. Onko vai ei? The next question is about your health. Do you have any health conditions that the personnel is worth mentioning to the personnel? No. Okay. No niin, sitten tässä on pitkä lista yleisimpiä mielenterveyteen liittyviä oireita tai ongelmia, jotka kuormittavat hyvinvointia. The next questions, like there will be a long list of mental health symptoms that impact
well-being. Sure. Oletko kokenut tai koetko jotain näistä tällä hetkellä? Do you have any of these at the moment? No, and I have not been that. I've seen like yeah. Ja tässä on 3 kohtaa. Ei, aiemmin, tällä hetkellä. No. There are 3 variants of answering. Sure. No, before, at the moment. And haluatko Noora sen kääntää jossain? Aggressiveness, anxiousness or restlessness or... Olisiko nämä nyt kuitenkin sellaiset, mitkä olisi tulkin Niin, no käännettävä? ehkä kuitenkin. Joo. Jos Okei. tulkki kääntää nämä. Me päästiin tähän, eli aggressiivisuutta, Aggression. ahdistuneisuutta tai levottomuutta, Okay. So like anxiety or impatience. okay. Sure. Aistiharhoja, kuten hallusinaatioita, Like hallucination or other problems with senses. Sure. alakuloisuutta, A low mood. harha-ajatuksia, Okay. Is it delusions? The delusions, yeah. henkisen tai fyysisen väkivallan kohteeksi joutuminen, Okay, are you a victim of physical or emotional abuse? ihmissuhdeongelmia, Problem with relationships. impulsiivinen käytös, Behavior, like impulsive behavior. itsetuhoisia ajatuksia tai käyttäytymistä, Thoughts of self-harm or actions, self-harm. keskittymisvaikeuksia, Problem with concentrations. kiusaamiskokemuksia, Being a weak, being bullied. kyvyttömyyttä nauttia, Being like not being able to enjoy. pakkoajatuksia tai toimintoja, Like intrusive thoughts or actions. pelkoja, Fears of phobias. pitkäaikaisia traumaattisia kokemuksia, Long-term traumatic events. ongelmia päihteiden käytön kanssa, Problem with substance abuse or use. ongelmia digi- tai rahapelaamisen kanssa, Problems with addictions to games or mikä se oli, rahapeli ja toinen? joo, Gamble. Joo. That's not related to the pregnancy. This is raskausaikaa, no se ei koske sua, raskausaikaa liittyvät kuormittavat oireet tai ongelmat, so you have The next question is about the pregnancy situation, pregnancy. unexplained selittämättömiä physical, fyysisiä vaivoja, Some kind of physical symptoms that could not be explained. sosiaalisiin tilanteisiin liittyviä pelkoja Fears with social situations tai jännitystä, or anxiety. stressi tai kasaantuvat huolet, Stress or like taking worries. syömiseen liittyviä pulmia, Problems with food or eating. unettomuutta, Problems with sleep, insomnia. uupumusta,
yksinäisyyttä tai ulkopuolisuuden tunnetta? Feeling of isolation or not belonging. Äkillisiä elämänkriisejä. Crisis. Yeah. Okay. Thank you. Edellisessä kysymyksessä kartoitettiin erilaisia ongelmia ja oireita, jotka kuormittavat mielenterveyttä. The previous question was about different symptoms and different symptoms of mental health. Yeah. Oletko itse tai onko joku lähipiirissäsi ollut huolissaan niiden vaikutuksesta sinun tai lapsesi hyvinvointiin? Niiden vaikutusta, okei, eli Joo. sama, mutta jos joku. Have somebody in your environment have noticed this kind of issues that they would impact you? Tässä viimeisessä on, että en ole ollut huolissasi, kun laitoit kaikkiin ei. No, not me and no The last one is else. I'm not worried about neither. Like, I'm not worried about those. I can just go do both. No näissä nyt on, että kyllä. Nämä ensimmäiset 3 on, että Or kyllä. you can just The first multiple. 3 is you answered yes. Ja sitten on ei, kukaan ei ole ilmaissut huoltaan minulle. Then it's nobody has been mentioned any kind of worry to me. Ja täällä on vielä sellainenkin vaihtoehto, että kyllä kumppanini on Yes. ollut huolissaan. My partner was worried, has been worried. Ystäväni tai työopiskelukaverini ovat olleet huolissaan. Friend or coworker or fellow student has been worried. En ole itse ollut huolissani. I myself am not worried. I'm not worried. I'm not worried. Okay. That's not for you. So that's like, Okay, this is pregnancy Mhm. question. Have you been diagnosed? I've not been diagnosed. Ja, okay. Sitten, joo, some more information. What's this one? Lääkitys. No, you don't have any Do you- medication. Korvaushoito. Mhm. Substitutional care. This is medication. This is clear medication. medication. Yeah. Korvaushoito. Missä kontekstissa? Se tarkoittaa, että jos on Tämä on käyttänyt... kyllä raskausajan Onko tämä ja raskausajan? odotusaikana. Voi muuten olla. Vai onko se? Se ei välttämättä Ei ole. liity. Ei liity raskauteen. Tämä on ihan mitä sinun. Eikö ota? Korvaushoito. No joo, mutta kun tämä sama näytetään Mikä miehille se ja naisille. nänesti ja Niin kyllä tämä tarkoittaa sitä, että jos on käyttänyt huumeita ja saat Jos korvaushoitoa. on vaikka Joo, käyttänyt joo, just huumeita, kaksi. niin saako korvaushoitoa. No niin, nyt mä pystyn tarkistaa. This is the question about the substitution, like Self-medication. in the case of drug, not medication, Yeah. but in the case of drug usage, the replacement of drug, the Okay. kind of. Okei. Sitten käytätkö päihteitä? Do you use substances? No. Okei. First one is no. There are drugs and Alcohol. tobacco, alcohol, yeah. Okay, medicines. This one, if you use, you can kuvailla. I'm sober since many No, yeah, years. okay. Of everything. Okay. Lähisuhdeväkivalta. The next question is about family abuse and No or yes. No. violence, abuse and violence. Okay, but that's Yeah. not. Okay. If you have, you No. say no. Mhm. Väkivalta lapsuudessa.
violence in childhood. No? Okay. If you have in childhood. Yes. Onko vauva altistunut väkivallalle? Have the baby been exposed to violence? No or yes? Well, by police. Mm-hmm. Okay, if it's in our home, if this is about our home, then it's no. Yes. But to be clear to everyone, I'm accusing police of child abuse. Taking a baby away for no reason is child abuse, kidnapping, child trafficking, abuse of power. It doesn't matter. Thank you. Please. Yeah. Okay, well that's just only if you have... Okay. Jos vauva altistunut väkivallalle, niin väkivallan muoto, mutta tämä ei nyt koske teitä. If there have been exposure to child abuse, then there will be the explanation of that. Okay. Alright. Okay, thank you very much. Kiitos noin. You're gonna still... Oliko siinä Do you need tuossa? this still? Tarjoat tätä vielä. Joo, no onhan nämä kaikki. No, ne on Ei vielä. varmaan ole vielä kaikki. Osoite, address. Where's my this? Yeah. Phone here? Yeah. No, wait, no, This this one one. address, but okay. Put the phone first. Yeah. Okay, joo, me keretään hyvin. And this is address, this one. You put your place sort of here. Your Home address. home Okay. address, yeah. Oh, what's that? And then if it's a secret. Secret. Yeah. Well, I guess it is a secret. Still. And your email and then in the hometown. Onko siinä jotain, mihin tarvitaan tulkkia? Ei tässä kohtaa ole, se on vaan ihan e-mail. Nyt ei ole tulkkaamisen aihetta tässä, niin Yksi tulkattava asia olisi. joo. Nyt tää on What's the town? yeah, Okay. hometown. Like the birth, hometown of birth, or like what? That's No, just the word. no, where you live now. Okay. Yeah, okay, that's all. Thank you very much. All right. We have, no niin, meillä on vielä yksi asia. We have just one issue left. Joo. Ihan kysyisin, että muistatteko sen, että on sovittu näin, että kun ensikorilta lähdette käymään jossain, niin ilmoitatte aina henkilökunnalle siinä, kun olette lähtemässä ja mihinkä aikaan kutakuinkin olette tulossa takaisin, jotta tiedetään, kuinka paljon väkeä on talossa. You probably remember that we mentioned if you leave the ensikoti, that please inform that you are leaving and the time when you're coming back, so we know the precise number of people who are present inside the ensikoti. Okay. Just on that subject, I have we can talk later, but I have a meeting. Can you please come closer to the... Yeah, just understood, but I guess we can talk after if there's anything else with the interpreter. I have to go tonight, but we can talk after. Okei. Kyllä, asia selvä. Ehkä voidaan tarkentaa, siis tänään mun pitäisi lähteä, mutta ehkä voidaan käsitellä tätä asiaa myöhemmin, jopa ilman tulkkia. Joo, kyllä. Yeah, definitely. Onko nyt joku pieni asia, Erik, minkä haluaisit tulkin kautta vielä puhua? Eric, do you have some small issue that will still be, still could be we've reported the crimes of police people done before we got here, so it doesn't need to be involved here. But we've reported it correctly in the police system. Only prosecutors can deal with criminal reports against police. The fact that a prosecutor has not yet contacted us, like we report stalking, a police officer stalking Nora, Erik, right? do you So- remember? Short. Sure. Just Well, the point is, a prosecutor hasn't contacted us, which is outrageous. Outrageous. Okay. okay. So your point is that you have reported
but Yes. the prosecutor has not been. And only a prosecutor can deal. Yes. Please. Eli asia on, että oli rikos tehty ja rikos on ilmoitettu, laitettu kaikki protokollan mukaan siihen systeemiin, mutta sitten ei tullut vielä kontaktia. Eli ne odottaa, mutta ei tullut vielä. Joo, valitettavasti välillä siellä oikeusjärjestelmässä asioiden käsittely saattaa kestää todella kauan, että tähän kysymykseenhän me ei täällä pystytä vastaamaan, koska emme tätä asiaa hoida. Yes, we totally understand. Sometimes in that system it takes a lot of time, so we couldn't impact that. Obviously not. Right. Sure. Yeah, we couldn't impact it might take that much time. It's normal to take that much time, but we couldn't do anything. Sure. For stalking, it's not normal. That is an immediate risk to life. It should be dealt with immediately. So that is not true. Erik, mä kysyn sulta nyt, että onko jotain sellaista, mikä liittyy meihin, eikä oikeusprosessiin, koska me emme pysty oikeusprosessille tekemään mitään. Erik, please, wait. Eric, what I'm asking you now is, do you have something that is like to do with us? Because we have zero impact, we have no impact on the processes in the judicial system. It's not what we are responsible for. So do you happen to have any questions regarding our area of expertise? That is we could discuss the law further later. I doubt that is true. Sorry, can you please, what do you mean? Well, like the government puts us here. So the government can't put us here and then not deal with a critical issue of why we're here, which is the report of crime. So maybe it's not your personal issue, but it's definitely an issue for the government that someone should take care of. Erik, nyt stop. Joo. Eli siis tavallaan valtio laitoi meidät tänne, mutta kyllä se ymmärrän, että se ei ole teidän yksityisasia, mutta kyllä tämä kuuluu tavallaan valtiolle, että meitä on laitettu tänne, mutta asiat ei hoideta. Now, Erik, please. Yes, sure. Mä vastaan nytten, koska meidän tulkkiaika loppuu. Ja edelleen mä toistan Eriksen, että oikeusprosessi ei ole meidän hallussa. Me emme hoida sitä oikeusprosessia, mikä on menossa käräjäoikeudessa tai poliisilla tutkinnassa. Me ollaan täällä teitä, kahta vanhempaa ja Osvinia varten. Eric, I just need to stress one more time. Everything regarding court process is in place there in the court system. We are not to know that. We are here for you too and the child. So this is our responsibility. I'm not talking about a court process. Okay. Sorry? I'm not talking about the court process. That's one process. There's lots of processes. They're all important. Joo. No, Erik sanoi, että en puhu oikeudenkäynnistä, oikeuden prosessista. Se on eri prosessi. Nyt on olemassa monta prosessia. Mä haluaisin vielä toiveen esittää Erik sulle. Erik, I have one wish, something that I would like to ask of you. Sure. Mä tiedän, että tää on sulle iso asia, mistä sä puhut joka tulkkikeskustelussa. I'm aware that this is a huge deal for you, a big issue for you, and you are talking about this in every discussion we have when we have interpreter present. Mutta mä toivon, että kun meillä on näitä hetkiä, mitä sanotaan työskentelyksi, että me pysähdyttäisiin Osvinin asioiden äärelle, niin yritä unohtaa ne niin kuin kokonaan näissä tilanteissa, että me saataisiin käsiteltyä niitä Osviniin liittyviä asioita. Minkä takia te ootte täällä? Anteeksi, Osvin, onko se lapsi? Osvin on lapsi, joo. Joo, okei. But we have issues regarding Osvin that we need to deal with. And I understand that you have these things that you are worried about, but can you please put them aside for a while when we are talking about things regarding Osvin? Mä tarkoitan sellaisia asioita, mitä muidenkin vanhempien kanssa käydään, leikkimistä ja mitä se on kaikille. I mean this kind of basic things like playing with the child, this basic parenting things. We like these. I answer questions. I answer questions that I'm asked. If I'm asked like why I'm here, it's because of the police.
Yeah. Right. So I answer questions that I'm asked. Yeah. Okay. Truthfully, I say the truth. If the truth is inconvenient, that's not my problem. So please translate that. If the truth is not convenient, that's not my problem. Olen puhumassa totta, jos totuus ei ole mukava kuulla teille, tämä ei ole minun ongelmani. If I was asked questions about Oswin, how he's doing now, and how we're playing and so on, I would answer those questions. But we are always asked, why did we come here? Because in trying to collect evidence to use against us, clearly. Okay. No niin, nyt me ollaan tämä kuultu niin monta kertaa ja käännettykin jo aika monta kertaa, että me ei tätä tarvita enää kääntää. Mutta kiitos tulkille. Tunti on kulunut. Thank you. Kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos. Anna Repo. Oli vähän huono tulkki. No mun mielestä siis verrattuna muihin niin oli silleen kyllä. Kun mun mielestä on pahempikin ollut. Mut mun mielestä se eilinen tulkki. No mun mielestä se mies silloin viime palaverissa, niin se oli vähän lisäili sinne omia. Hänellä ei oikein ollut sanoja nyt. We are talking about the interpreter that she, in our opinion, she wasn't very good. No, that was the same. They're all not very good so far. But that's fine because we. Because sometimes I think that we speak better English than I think so. translators. But she seemed. Except me, I don't. She seemed to speak many languages, so. Yeah, I think it's so a too. difference. Yeah. Okay. But unfortunately, we don't have much longer time at the moment because we have to go to another meeting. But thank you. Okay, and the other document, the worker yesterday. Se too. Well, I don't know. I'm just saying the worker yesterday night. Like, think of things from my perspective. I am not used to the answer to where's the original being. It's been destroyed, right? Like that creates the potential for so much crime. You can modify it. You can do whatever you want with it. Then you can destroy it. Just a minute. Just like from my perspective as a senior corporate manager. That has never been an answer in my whole life. Now the other, like, if you're gonna, why not just give it back? Scan it, give it back. Why destroy it? Like, it's just honestly makes me nervous. And my explanation is these papers are modified to grant social workers extra permissions. Eric. That they go to police and they go, hey, we have these permissions. We can do whatever we want. Eric, I understand your concern, but we scan the paper. Well, the other one's not scanned either. That's what she said. No, it's not scanned. It's not there. It's not scanned. It's destroyed. Eric, please. I think maybe you should try and trust a little bit because we are not here to lie to you. It's not our job to work against you. That's what you're doing. Otherwise, you would just listen to our story, what happened with police, and you would write it down. And it's not your problem whether it's true or not. You talk to us, we give you answers, you write them down, and if police want to say something else happened, well, that's police's problem to prove. But we are never asked what happened, Eric, what's the evidence. Eric, yes. Calm down, please. Because I think that now you are being quite anxious and you have to calm down. It's a corporate anxiety. If I was in a corporate meeting with other CEOs and I'm like, where's the original of this contract? People are coming to me with legal issues and I'm like, well, where's the original? And they're like, well, we destroyed it. Welcome to digital world. Then do a digital signature. You can send Nora a link and she uses her digital ID to sign a digital document. Okay. This conversation is not going anywhere. Or you give it back to her. You give the original back to her. Yeah, thank you. Thank you. There's no reason to destroy the document. Like, Thank you. it's just, it makes me nervous. It honestly makes me anxious and nervous. Like, it doesn't make sense to me. Mä toivon, että jos sulla on mahdollisuutta, niin yritä vähän hiilitä Erkkiä, koska tämähän ei vie niin asioita eteenpäin. Koska olisi mukava puhua asioista niin oikeasti rauhallisesti, eikä siten, että tämä menee tähän samaan niin aina. Jotenkin kuin aina. Kyllä se on mun mielestä ihan hyvä pointti, että miksei sit niinku... Tai silleen niinku make sense. Niin kuin mä sanoin Noora, että mä ymmärrän ton ja selvitellään. Me mennään palaveriin, me mennään Rapsalle, selvitellään sitä sun paperiasiaa. Selvitellään. Ja mä ymmärrän. I understand your point. But it's not going to change at the moment. Yesterday,
for the first time, she's aware that we were accused of drug use. This Like meeting 3 months, is 3 months in, over. Yeah, 3 months later. Please, this meeting is over. Sorry. Thank We you. have to do this.